Moi, Ekko täällä taas. Tänään mä ajattelin kertoa teille mun lempipuuhasta, mitä mä rakastan tehdä yli kaiken. Mä nimittäin rakastan uimista. Tässä mä tiedän, että mä oon kohta pääsemässä uimaan ja sen takia mä oon tosi innoissaan. Ja koska mun kierrokset nousee niin paljon innostuksesta, eka mä vähän rauhoitun tälleen nameja etsien. Sit pääsen tosi puuhiin. Tää on ihan mun lempijuttu maailmassa. Mä rakastan uida ja vielä enemmän mä rakastan sitä, kun mulle heitetään veteen joku pallo tai tässä tapauksessa tuo noutopatukka, minkä mä pääsen sitten hakemaan. Joskus mun kierrokset nousee tosi paljon, kun mä tykkään tästä hommasta niin paljon. Ja silloin voi käydä vähän huonosti. Tässä mä hypin mamman päälle, enkä kuuntele, mikä ei ole yhtään hyvä asia. Ja senpä takia mamma pyysi, että mä pidän pikkutauon tuosta uimisesta ja noutamisesta ja teen välillä muuta, että vähän rauhoitun. Ja mulle auttaa toi, kun pääsen juoksemaan. Sen jälkeen sitten pääsin taas mun lempijutun pariin, eli noutamiseen. Joskus, kun joku asia on niin kiva, niin siinäkin voi sitten mennä yli se tunne. Ja sen takia me Danan kanssa nyt haluttaisikin tietää, että onko sulla joku asia, mitä rakastat niin paljon, että se aiheuttaa todella suuria tunteita.